Harri Lindell-ohjelman aihe, Suomen puolustusvoimien uudistus ja uhkakuvat, herättävät monta hyvää kysymystä. Ja niihin onkin vastaamassa puolustusministeri ja kansanedustaja Jussi Niinistö. Hän on syntynyt vuonna 1970 Helsingissä ja asuu siellä edelleen. Ja hän on naimisissa toimittaja Leena Scharman kanssa. Filosofian tohtorin tutkinnon Jussi suoritti Helsingin yliopistossa vuonna 1998. Sotilasarvoltaan hän on yliluutnantti. Yleinen asevelvollisuus on maanpuolustuksemme A ja O, mutta ilman riittävää kertausharjoituskiertoa tämä hieno järjestelmä dementoituu, toteaa Jussi. Vapaa-aika Jussilla kuluu lenkkeilyn, lukemisen ja lauantain toivottujen parissa. Timo Soini on henkilö, jota Jussi Niinistö ihailee. No hei Harri! No hei hei! Mitä sä lueskelet täällä? Haluan pikkasen seuraavia haastattelupätkiä tässä. No niin, hyvä. Sinä Harri olet varmaan käynyt armeijan, oletko? Olen. No niin. 11 kuukautta. Karolan Nummi ja Huovirinne. Mitäs luulet, että onko mä käynyt armeijan? Olet armeijassa käynyt pullakahvilla, munkkikahvilla. Ihan oikein. Ei ulkonaista, sitä ei voi päätellä, että munkkia on syönyt paljon. Jaa, niin justiin. Okei, mä ajattelin, että sitä ei voi nähdä, että onko mä käynyt armeijan. Ei voi. Mikä sä oot sotilasarvoltasi? Kersantti. No niin, selvä. Arvaa, miksi mä kyselen tätä. Sä oot kiltävän perä. Niin, puolustusvoima-asioista keskustellaan tällä kertaa ja sulla on haastattelussa mielenkiintoinen ihminen, puolustusministeri, kansanedustaja Jussi Niinistö. Ja perussuomalaiset on kysymyksessä. Kyllä, nimenomaan. Oot varmaan väsännyt jotain hyviä kysymyksiä hänelle, niin kyllä. Mitä ajattelit kysyä? No tietysti, Suomen puolustuksen nykytilasta ja mitä kalustehankintoja pitää tehdä ja miksi meillä ei ole sukellusveneitä ja kaikenlaista. Se on erittäin mielenkiintoinen aihe, kyllä kysyttävää riittää. Mm, kyllä. Puhutteko jostain uhkakuvista myöskin? Totta kai, uhkakuvat on nykypäivä, aina puhutaan uhkakuvista. Mm. Kuka uhkaa Suomea ja miksi ja mistä? Mistä? Mm. Nämä on oleellisia kysymyksiä. On ihan varmasti. Kansa haluaa tietää. Mm, kyllä, aivan. Ja puolustusministeriöön pääset sitten se on Helsingissä. Kanssa. Se on Helsingissä, että sinne suuntaatte. Okei. Ei muuta kuin kameramiehet mukaan ja kipin kapiin. Mars, kyllä. Mars, mars. Jussi Niinistö odottaa. Hienoa. Hei hei. Hei hei. Suomen puolustusministeriö vastaa valtioneuvoston osana ja hallinnon alansa ohjaajana kansallisesta puolustuspolitiikasta ja turvallisuudesta sekä kansainvälisestä puolustuspoliittisesta yhteistyöstä. Puolustusministeriön tehtävänä on vastata itsenäisen sotilaallisen maanpuolustuksen voimavaroista ja muista toimintaedellytyksistä. Vastata kansainvälisen kriisinhallinnan toimintaedellytyksistä ja vaikuttaa Euroopan turvallisuusrakenteisiin kansallisten etujen turvaamiseksi sekä vastata kestävästä maanpuolustustahdosta. No hei hei. No terve, terve. Mitä kuuluu? No mitäs tässä puolustusministeri hommia nykyään tehdään? Sitten on aika paljon aikaa, kun viimeksi ollaan nähty ja tehty haastattelu. Pari vuotta. Pari vuotta siitä lienee, joo. Nyt on sitten vähän eri foorumi. Niin, mutta samat asiat, puolustusasiat kuitenkin. Kyllä. Istutaan alas. Joo, kiitos. Jussi Niinistö, koska kiinnostuit politiikasta? No, olen kyllä politiikasta ollut kiinnostunut koko ikäni, mutta en kyllä itselle mitään poliitikon uraa suunnitellut nuorempana. Historian tutkijan koulutuksen olen saanut, mutta politiikkaan tulin sitten Timo Soinin pyynnöstä. Vuonna 2004 hän pyysi minua perussuomalaisten EU-vaalikoordinaattoriksi ja sille tielle sitten olen jäänyt. Miksi juuri perussuomalaiset? Varmaan oli siinä vaiheessa, reilu 10 vuotta sitten, tämä EU-kriittisyys oli se, mikä sykähdytti. Ja tällainen perusisänmaallinen puolue. Äänestin itse EU-kansanäänestyksessä 1994 EU:ta vastaan ja pitkään näytti siltä, että EU-kriittiset eivät Suomessa vaaleja voita, mutta eikä silloin vielä 2004kään, kun tulin mukaan ja sinä olit muuten ehdolla silloin niissä EU-vaaleissa ja ei kelkka oikein liikkunut EU-kriittisillä silloin, saatiin 0,5% äänestä ja
näytti siltä, että ei EU-kriittisyys sillä ainakaan vielä menestytä, mutta kyllä se sitten vähitellen muuttui. 2006 pressavaalit, niissä olin Timo Soinin vaalipäällikkönä, niin silloin tuli, oliko se 3,4% äänestä, ja silloin alkoi näyttää, että tällä EU-kriittisyydellä voi saada ääniä Suomessakin. Ja viimeksi, kun me tehtiin haastattelua, me oltiin Katajan nokalla ja jossakin ravintolassa, ja silloin puhuttiin myös näistä puolustusasioista. Joo. Silloin oli varuskuntien lakkauttaminen ja sitten oli maamiinat, oliko se näin? Kyllä. Puolustusvoiman uudistus oli silloin parhaillaan käynnissä, ja se suunniteltu uudistus ajoittui samaan aikaan, kun Kataisen hallitus määritteli mittavat budjettisäästöt puolustusvoimille. Ja se uudistus muodostuikin siksi varsin hankalaksi toteuttaa. Siinä meni puurot ja vellit sekaisin siinä mielessä, että oli vaikea sanoa, mikä varuskunnan kautta joukko-osaston lakkautus johtui suunnitellusta uudistustarpeesta ja mikä sitten näistä hallituksen budjettisäästöistä. Ja silloin tietenkin puolustusvaliokunnan puheenjohtajana esitin kovaakin kritiikkiä tätä uudistusta ja niitä pakkosäästöjä kohtaan. Ja jalkaväkimiina kysymys oli toki silloin ajankohtainen, niin kuin se tavallaan on vieläkin. Se oli virheellinen päätös, ja nyt sitä ollaan sitten näitä suorituskykyjä. Tänäkin päivänä vielä pohditaan, että miten niitä saadaan jalkaväkimiinojen myötä menetettyjä suorituskykyjä korvattua. Onko ne kaikki jalkaväkimiinat nyt tuhottu sitten? Kyllä näin voi sanoa. Ihan pieni osa jätettiin koulutuskäyttöön, koska jalkaväkimiinat eivät ole poistuneet maailman taistelukentiltä. Viimeksi niitä on esimerkiksi Ukrainan sodassa käytetty. Suurista maista esimerkiksi Yhdysvallat, Venäjä ja Kiina eivät ole liittyneet tähän jalkaväkimiinat kieltävään Ottawan sopimukseen. Silloin olit kansanedustajana, nyt olet ministerinä. Miten se työ eroaa? Silloin saat itse täyttää kalenteri, nyt joku muu täyttää kalenteri. Kyllä se pitkälti näin on, että nyt ei tarvitse huolehtia kalenterin täyttämisestä, että tässä nyt yrittää viedä eteenpäin puolustushallinnon alaa, että kyllä tämä koko lailla erilaista olla tällaisena toimeenpanevassa tehtävässä kuin sitten kansanedustajana näitä hallituksen esityksiä lakia säätävässä elimessä käsittelemässä. Että kyllä tässä olisi tarkoitus nyt puolustusministerinä vaikuttaa tähän alaan, ja ministerillä on siihen mahdollisuus. Minkälainen normaali työpäiväsi on? Tai ne vaihtelee varmaan aika paljon. No päivät vaihtelee aika paljon. Eduskunta tietenkin antaa siihen rytmitystä, on täysistunnot ja valiokuntakuulemiset. Eli nyt osallistun eduskunnan toimintaan sillä tavalla, että olen valiokunnissa kuultavana tarpeen vaatiessa, lähinnä puolustus- ja ulkoasiainvaliokunnassa. Mutta sen lisäksi on sitten paljon oman alan toimintaa, erilaisia tapaamisia, kuten valtiovierailuja. Huomenna esimerkiksi tulee Brasilian presidentti Suomen valtiovierailulle, ja mukana on Brasilian puolustusministeri, ja totta kai täytyy kollegaa tavata. Viime viikolla oli Viron ja Sveitsin puolustusministerit vierailulla Suomessa ja Naton apulaispääsihteeri. Eli aika paljon tällaista kansainvälistä toimintaa, mukaan lukien sitten matkoja erilaisiin EU-kokouksiin, Brysseliin ja Luxemburgiin. Niitä on ministerillä huomattavasti enemmän kuin mitä kansanedustajilla. Onko henkiset paineet paljon kovemmat tässä hommassa? Stressaako työ? No, mä olen sikäli onnellisessa asemassa, että olen saanut tähän alaan perehtyä jo aikaisemmin. Viime vaalikaudella olin tosiaan kansanedustaja ja puolustusvaliokunnan puheenjohtaja, joten tämä ala oli ikään kuin tuttu, kun 4 vuoden ajan sain siihen perehtyä. Ihmiset ja aiheet ovat tuttuja. Siinä mielessä oli, ei nyt helppo, mutta varmaan keskimäärin helpompaa kuin muilla ministeriöillä astua tähän puolustusministerin tehtävään, kun oli ikään kuin jonkun verran perillä niistä, että saattoi aloittaa työt saman tien. Mutta kyllähän tässä tietysti stressaaviakin piirteitä tässä työssä on, mutta eivät ne kyllä vielä uniin ole päässeet. Se on hyvä juttu. Onko ministerin salkku muuttanut sinua ihmisenä, Jussi, jotenkin? No sitä on jäävi tietysti sanoa, mutta liian vähän tietysti ehtii pitää yhteyttä ystävien ja läheisten kanssa, että elämä on muuttunut vähän kiireisemmäksi. Nyt on vuorossa katugalluppi. Kyllä kansa tietää. Koetko, että Suomelle olisi jonkunnäköinen sotilaallinen uhka? No, en mä itse sitä pelkää tällä hetkellä, mutta että kyllähän semmoinen niin kuin riski aina on olemassa. Että
Tuleeko sulla nyt mieleen, että mikä se riski voisi sitten tällä hetkellä olla? No kyllähän paljon puhutaan niin kuin Isiksestä ja kaikista terrorismista ja sitten Venäjälläkin on monenmoista mielipidettä ollut viime aikoina julki, että eihän se voi väittää, etteikö se ajatuksia herättäisi, että sillä tavalla herättelee ajatuksia, mutta ei kuitenkaan sillä lailla tunnu pelottavalta. Että. Koetko niin, että media käsittelee näitä asioita niin, että ihmiset sitten rupeaa vaan pelkään enemmän niitä vai mitä mieltä olet? Toi on kyllä tosi hyvä kysymys. Mitähän mä ajattelisin? Ehkä jonkun verran media. Totta kai medialla on tosi paljon valtaa siihen ja vaikuttaa siihen, että miltä uutiset näyttää, mikä loppujen lopuksi voi, ei me kuitenkaan ihan loppuun asti tiedetä, mikä se koko totuus on, että riippuen vähän siitä lähteestä, että mistä me luetaan. Mutta kyllä niin kuin ehkä semmoisiin Ylen ja tämmöisiin lähteisiin luottaa ihan hyvin, mutta kuitenkin, että kyllähän siinä aina oma sävynsä on. Itse olet noin nuori, niin keskusteleeko nuoret keskenään tämmöisistä asioista paljonkin? No ehkä riippuu vähän, että mitä opiskelee. Mä itse opiskelen semmoista alaa, jossa pitää tietää myös tämmöistä politiikkaa ja miten yhteiskunnassa sujuu asiat ja muuta, niin kyllä meillä keskustellaan jonkun verran, mutta että se, että mitenköhän yleisissä piireissä, niin siitä en osaa sanoa. Kyllä nyt jonkun verran opiskelijapiireissä ja muissa piireissäkin puhutaan. Euroopassa turvallisuuspoliittinen selonteko on tehty, Ruotsi on liittymässä NATOon. Miten se muuttaa Suomen asemaa? No Ruotsista en nyt ihan vielä sanoisi, että se olisi liittymässä NATOon, mutta toinen jalka on jo menossa. Tiettyä lähentymistä on. Ruotsissa on ainakin kaikki oikeistopuolueet alkaneet liputtaa NATO-jäsenyyden puolesta. Ja siinä mielessä tietysti Ruotsin sosiaalidemokraattisella puolella ja vasemmisto- ja vihreillä puolella ja sitten tietysti ruotsidemokraatilla, niin heillä on tietysti siinä mietinnän paikkaa, mutta selvää on, että Suomi seuraa Ruotsin ratkaisua tarkkaan, samoin kuin Ruotsi seuraa Suomen ratkaisua. Meillä on samanlainen turvallisuuspoliittinen ympäristö ja Suomessahan on tarkoitus tämän hallituksen tehdä tämän ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon yhteydessä NATO-selvitys, jossa sitten NATOn plussat ja miinukset on tarkoitus ynnätä yhteen ja saada aikaan faktapohjaista kansalaiskeskustelua. Ennen kuin puhuttiin NATOsta, puhuttiin EU:sta, niin se oli vähän sellainen, että uskalsiko siitä oikein puhua oikeilla sanoilla ja sanoa omaa mielipidettään. Mikä tämänhetkinen tilanne on? Uskaltaako Suomen poliittinen johto sanoa, mitä se ajattelee? No, kyllä tässä sellaista kovin tunnepohjaista keskustelua NATOsta ollaan edelleenkin ihan näihin päiviin saakka käyty. Aina kuulee, kun NATOsta keskustellaan, että kommentoidaan, että jollakin NATO-mopo keulii, joku on NATO-kiimassa ja on erilaisia tällaisia vertauskuvia, joilla sitten pyritään leimaamaan toista. Ja itse tutkijan koulutuksen saaneena toivoisin, että voisimme keskustella asiallisimmin, kun NATOsta puhutaan, että mitä se oikeastaan on ja olisiko siitä hyötyä Suomelle. Mutta kyllä näissä turvallisuuspoliittisissa asioissa tietty varovaisuus on valtioviisautta, eli ei näitä mielestäni kannata liikaa retostella. Mitä se maksaa, jos mennään NATO? Ihan karkeasti. No tämä on asia, mikä se NATO-selvitys sitten aikoo ottaa huomioon, mutta joitain kymmeniä miljoonia euroihan siitä syntyy, kun suomalaisia upseereita sijoitettaisiin NATOn rakenteisiin. Sinälläänhän meidän puolustusvoimamme ovat jo hyvin pitkälti NATO yhteen sopivat, mitä tulee puolustusmateriaaliin. Minkälaisia uudistuksia 2010 jälkeen Suomen puolustusvoimissa on tehty? Näitä varuskuntia lakkautettiin, mutta muita? Erilaisia joukko-osastojen yhdistämisiä ja uudelleen muodostamisia on kovastikin tehty. Ja sodan ajan joukkojen määrää on tämän vuoden alusta lähtien vähennetty yli kolmanneksella. Tällä hetkellä sodan ajan joukkojen määrä on 230 000. kun se vielä viime vuonna oli 350 000. Ja tarkoitus on, että pystyttäisiin varustamaan nämä vähemmät joukot paremmin ja saamaan muun muassa liikkuvuutta kuntoon, mutta kieltämättä ne on kovia haasteita. Ei puolustusbudjetti suuren suuri ole vielä tänäkään päivänä, vaikka pientä lisää tämä hallitus on puolustusbudjettiin antanutkin. Lähdetäänkö siitä ajatuksesta, että koko Suomea puolustetaan? Ilman muuta se on Suomen puolustuspolitiikan lähtökohta. Yleinen asevelvollisuus, alueellinen puolustusjärjestelmä, koko maan puolustaminen, siinä ne meidän kulmakivet pitkälti ovat. Miten, Jussi Niinistö, haluaisit Suomen puolustusvoimia kehittää ihan pähkinänkuoressa lyhyesti?
Meillähän on tulevaisuudessa 2020-luvulla edessä kaksi strategista isoa hankintaa, nimittäin merivoimille 4 uutta taistelualusta ja sitten ilmavoimien vanhentuvien Hornet-hävittäjien tilalle valittava uusi hävittäjätyyppi. Ja nämä ovat miljardiluokan hankintoja. Ja oman roolini puolustusministerinä tässä lähitulevaisuudessa tällä vaalikaudella näen nimenomaan maavoimien etujen ajajana, koska tosiaan 20-luvulla nämä jättimäiset meri- ja ilmavoimien hankinnat tulevat, niin meillä on tällä hetkellä syytä paikata pahimpia puutteita, mitä maavoimille on syntynyt, ja niitä on muun muassa panssarintorjunnassa, ilmatorjunnassa, viesti- ja johtamisjärjestelmissä ja sitten ihan puhtaasti ampumatarvikkeessa. Meillä on puutteita jopa rynnäkkökiväärin patruunoista alkaen. Kun puhutaan puolustusvoimista, niin kaikki tiedot ei ole julkisia. Vaikeuttaako tämä uudistus työtä? On paljon salaisia asioita, mitkä eivät nouse pintaan. No, se on luonnollista, että tällä alalla on paljon ei-julkista tietoa. Esimerkiksi kaikki valmiuteen liittyvät asiat on lähtökohtaisesti salassa pidettäviä, mikä on tietenkin ihan ymmärrettävä, uskottava ja tehokkaan puolustuksen kannalta. Se on asia, joka on vain hyväksyttävä. Sotilaallinen tiedustelu ja vakoilu on muuttunut yhä enemmän tekniikkalajiksi. Miten hyvin Suomi on pysynyt tässä tekniikassa mukana? Toistaiseksi me ollaan hyvin pysytty. Historiallisesti meillähän on tämä radiotiedustelu ollut maailmanluokkaa Hallamaan ajoista alkaen ja toisessa maailmansodassa Suomen tiedustelu näytti kyntensä. Mutta nyt tässä tilanteessa, kun tieto digitalisoituu ja siirtyy yhä enemmän verkkoon, niin tässä vaiheessa me olemme jo pelkästään lainsäädännön kautta putoamassa kelkasta. Ja sen takia tämä hallitus onkin käynnistänyt tiedustelulainsäädännön kehittämishankkeen, jotta saisimme samanlaiset valmiudet ja oikeudet tiedustella kuin mitä kaikilla muilla länsimailla käytännössä on. Se laki rajoittaa tällä hetkellä, että ei voida kaikkea käyttää. Kuinka nopeasti tämmöinen lakiehdotus menee eduskunnassa eteenpäin ja se tulisi voimaan? Toivon, että se sotilastiedustelun osalta saataisiin tämän vaalikauden aikana vietyä läpi, mutta sitten mitä tulee siviilitiedusteluun, eli lähinnä suojelupoliisin tarpeisiin liittyen terroristiseen toimintaan, niin siinä voi sitten tulla tai tuleekin perustuslailliset kysymykset eteen, jolloin se ei riitä, että tämä eduskunta hyväksyy sen, vaan se siirtyy vielä sitten seuraavalle eduskunnalle, se hallituksen esitys. Mitä mieltä ihmiset ovat Suomen puolustusvoimista ja sen kyvystä pitää yllä itsenäistä valtiota ja uskottavia puolustusvoimia? Sen kuulemme hetken kuluttua. Onko teidän mielestänne Suomelle jonkunnäköinen sotilaallinen uhka nyt menossa tai mahdollisesti tulossa? No, tulevaisuudessa varmaan Venäjä, jos se Putin nyt otetaan pois vallasta ja se menee hulluksi ennen sitä. Ei mä tiedä oikein. No siis mä en nyt oikeastaan tiedä muuta kuin siitä Ukrainan tilanteesta. En mä tiedä paljonkaan. Että ei ole mielipiteitä. Kuinka paljon nuorten parissa yleensä jutellaan tällaisista asioista? Kiinnostaako ne asiat tai kenties pelottaako ne? No silloin, kun se oli se Ukrainan kriisi, niin kyllä siitä puhuttiin aika paljon koulussa silleen, että hyökkääkö Venäjä Suomeen, mutta en. Siis todellakin. Kyllä siitä puhuttiin aika paljon, mutta no siis riippuu minkä ikäisiä. Ei nyt semmoiset niinku ala-astelaiset puhu mistään sodista ja tommosista, mutta niinku, kyllä siitä puhutaan. No media ryöpyttää aika paljon näitä asioita ja monille tulee se pelko siitä, kun lukee lehdistä tai kuuntelee radiosta tai televisiosta katselee, niin mitäs teidän kohdalla? Onko se lisännyt jotain sellaista pelkoa sitä asiaa kohtaan? Ei oikeastaan, koska siellä puhutaan enemmän silleen, että NATO auttaa Suomea, jos Venäjä nyt tekee jotain, niin ei mun mielestä oikein. Sama. Koetko, että Suomella olisi jonkunnäköinen sotilaallinen uhka? En koe. Siis Suomelle olisi sotilainen. Ei. Mä oon tässä viimeiset 3 vuotta seurannut sitä, että siis
lähinnä nähnyt sitä, että miten lööpeissä joka viikko niin toitotetaan sitä, että miten joku on rikkonut ilmatilaa ja mitä tuolla tapahtuu ja mitä täällä tapahtuu. Ja mä jotenkin en usko siihen, en mä usko, että kukaan haluaa sotaa. Ja mä en itse mitenkään usko siihen, että olisi minkäänlaista uhkaa. Okei, sulla on tosi positiivinen ajatus tästä, että se on ihan hienoa. Joo, ehdottomasti. En mä usko, että sitä nyt kukaan haluaa. Tätä niin kuin jatkuvasti syötetään kaikissa lööpeissä, joka paikassa sellaista niin kuin ihmisten alitajuntaan, sellaista niin kuin pakkosurvamista, sellaista jostain asiasta, mistä oikeasti en usko, että on uhkaa, enkä mä usko, että siitä nyt riittävästi edes tietoakaan on, että tuleeko sellaista vai ei. Mä elän mieluummin paljon positiivisemmin ja keskitän ajatukset niihin. Toi kuulostaa tosi hyvältä. Joo, yes. Ei muuta kuin foliohatut pois päästä, tänne ei tulossa kukaan. Noin, moi! Entäs sitten tämä kyberpuoli ja verkkohyökkäykset ja kaikki tällainen, niin se on ihan oma maailmansa. Miten niihin ollaan varauduttu? Suomessahan on tällaista kyberosaamista yksityisellä puolella aivan maailmanluokan huipputasoa. Mainittakoon vaikka sellainen firma kuin F-Secure. Ja tässä suhteessa meidän täytyy vain tämä julkinenkin puoli saada tähän kehitykseen mukaan. Ja lainsäädäntö, niin kuin tuossa aikaisemmin kerroin, niin se on ollut se merkittävin hidaste. Mutta toivottavasti saamme sen asian kuntoon, koska nykyyhteiskunta on kovin haavoittuvainen tällaiselle kyberhyökkäyksille. Kun puhutaan kyberhyökkäyksistä, niin siellä on monta eri tasoa. On harrastelijat, jotka voivat hyökätä ja tehdä kaikenlaisia kepposia. Sitten on rikollisjärjestöt, jotka voi tehdä. Sitten on vielä valtiotkin. Niin minkä näet? Onko se valtion välistä hyökkäilyä vai onko se tämmöistä nörttihyökkäilyä Suomeen kohdistuva? Niin, Suomeenhan ei ole vielä mitään sellaista kovin vakavaa hyökkäystä, kuten vaikka esimerkiksi Viroon tämän muutama vuosi sitten tämän pronssisotilasjupakan aikana kohdistui. Suomeen on kyllä kohdistunut vakavaa tiedustelua, verkkotiedustelua ulkoministeriön järjestelmät. Hän vuotivat ja saimme sitten tiedon muualta maailmalta ystävällismieliseltä tiedustelupalvelulta, että hei, teillä ulkoministeriöstä tietoa valuu muualle. Meillä ei itsellä ollut siihen kykyä selvittää sitä vuotoa. Onneksi saimme apua, mutta emme voi jatkossa luottaa siihen, että aina saamme apua. Sen takia meillä pitää olla valmiudet näitä asioita estää ja tarvittaessa sitten tutkia tapauksia. Selvisikö se, että mikä taho se oli? Ei tarvii sanoa, mutta selvisikö? Siitä on omat arvionsa. Sitä ei ole julkisuuteen koskaan sanottu, mikä se taho voi olla. Joo. Entäs sitten puhutaan sukellusveneistä. Kadulla ihmiset kertovat, tietyt ihmiset, että Suomella on erittäin korkea taso tehdä sukellusveneitä. Me pystyttäisiin tekemään. Mutta onko se totta, että tietyt valtiot esimerkiksi estävät Suomen tekniikkaa tekemästä omaa sukellusvenettä? Ei mitään estettä Suomelle tehdä sukellusveneitä. Ei olisi. Mehän olemme tehneet tällaiseen tutkimuskäyttöön jo vuosikymmeniä sitten tällaisia pieniä sukellusveneitä, mutta tällaiseen sotilaskäyttöön olevia sukellusveneitä, niitähän Suomessa ei ole edellytyksiä tehdä. Tässä mielessä ainakin henkilökohtaisesti olen katsonut mielenkiinnolla Ruotsin suuntaan, jolla on vahva oma sukellusvenease, ja Ruotsi kehittää jatkuvasti omaa sukellusveneasettaan. Ja kun nyt sitten Suomi ja Ruotsi tätä puolustusyhteistyötään tiivistävät, niin yksi osa voisi olla tämä sukellusveneyhteistyö, eli voisimme vaihtaa enemmän tietoa pinnan alla tapahtuvista asioista. Nythän me vaihdamme aika lailla tietoa, mitä pinnan päällä tapahtuu, ja voi olla hyödyksi molemmille maille, että myös pinnan alla tekisimme yhteistyötä. Kuinka pitkällä tämä yhteistyösuunnitelma? Onko se vain paperilla, että ollaan vaihdettu mielipiteet, että olisi hyvä tehdä, mutta mennäänkö tässä asiassa eteenpäin sukellusveneiden kohdalla Ruotsin kanssa? Sukellusvene on Ruotsille strateginen ase, jota se ei ole juuri muulle maailmalle valottanut. Ja Suomen merivoimissa on, tiedän, että on kiinnostusta tätä asetta kohtaan syystä, että meiltä tällainen ase puuttuu ja sukellusvenetorjuntaan paras ase sanotaan olevan toinen sukellusvene, niin on luonnollista, että merivoimien upseerit ovat kiinnostuneet Ruotsin sukellusveneestä. Ja tarkoitukseni on, kun seuraavan kerran vierailen Ruotsissa kollega puolustusministerin luona,
että pidämme palaverin ruotsalaisessa sukellusveneessä ja toivottavasti tämä asia lähtee etenemään. Entä hävittäjät? Suomi tarvitsee uudenaikaisia hävittäjiä. Jos nyt tehdään päätös, niin montako vuotta siinä menee ennen kuin Suomen taivalla on tämä uuden sukupolven hävittäjät? Viime kesäkuussa valmistui esiselvitysraportti tästä Hornetin seuraajahankkeesta ja nyt sitten ihan lähiaikoina on tarkoitus käynnistää sitten tämä Hornetin seuraajahanke. Siinä on erilaisia tiedonpyyntövaiheita ja se etenee rauhallisesti. Ja tämä päätöksenteko seuraavasta konetyypistä on seuraavan hallituksen asia. Ja nyt kun tämä prosessi etenee niin kuin on suunniteltu, niin vuonna 2025 pitäisi olla sitten ensimmäinen Hornettia korvaava hävittäjä Suomen käytössä ja vuoteen 2030 mennessä pitäisi kaikki koneet olla sitten käytössä. Eli hitaita projektejahan nämä ovat, mutta ne vertautuvat ihan Hornettien hankintaan. Hornetteja hankitti, päätös tehtiin vuonna 1992, sitä edellisi monta vuotta, oliko viitisen vuotta selvitystä. Ja oliko viimeinen Hornetti, joka otettiin käyttöön, oli vuonna 2000, eli kyllä ne monivuotisia pitkiä hankkeita, 10-15 vuotta ja kestäviä. Kalliita, tosi kalliita. Ja kalliita, joo. Kyllä. Ne on miljardiluokahankkeita. Meillä aika rupeaa olemaan lopuillaan, mutta ohjelman viimeinen kysymys. Ihan henkilökohtaisella tasolla, Jussi, mikä on sinun haaveesi, entä pelkosi? Haaveeni on, että saan jatkaa kunnialla tässä puolustusministerin tehtävässä, ainakin tämän vaalikauden. Ja pelkoko oli se toinen kysymys? Kyllä. Pelko on, että en saa jatkaa. Diplomaattinen vastaus. Kiitos haastattelusta. Kiitos paljon. Arvaa, jännittikö mua? Menin puolustusministeriä haastattelemaan. No oliko jännittävä paikka? Ei ollut. Tunnen Jussin entisestään ja hän on ihan kiva. Kaikki meni oikein hyvin. No niin. Ja sain hyviä vastauksia. Pitikö siellä jotenkin kirjautua sisään, kun meni vierailijaksi? Kyllä, että siellä on vartiomiehet vastassa ja joo, tiukka syyni, ettei pääse ylimääräisiä ihmisiä mukaan. No niin. Ajattelen, että kameramiehetkin pääsi mukaan, vaikka oli pikkasyyni. No hyvä. Mitäs Jussin kanssa juttelitte? No me puhuttiin Suomen puolustuksesta ja puolustusvoimain uudistuksesta ja siihen liittyvistä asioista, isoista ja pienistä aseista. Mm-hmm. Ne sanoo pum pum kovasti. No, niitä pitää hankkia, että säilytetään itsenäisyys ja luotettavat puolustusvoimat Suomella. Kyllä. Erittäin tärkeä iso asia. Kyllä. Suomalaisia vähän pelottaa toi meidän itänaapuri Venäjä. Minkähän takia? Se on aika suuri ja pelottava maa. Onko se karhu, mitä Raamatussa? Kyllä varmaan. Voi on. Olla, en niin, tiedä. Voi olla. Mutta Venäjän vastaisista pakotteista keskustellaan ensi viikolla. Ja Aleksanteri instituutti on Helsingissä ja siellä on tämmöinen henkilö kuin Hanna Smith. Joo. Ootko tavannut häntä koskaan kyllä, aikaisemmin? Kolme kertaa olen tavannut hänet. Hän on pitänyt luentoja ja ihan mielenkiintoinen nainen ja hyviä ajatuksia. No niin, ja sitten tarkemmin keskustelette näistä Venäjän vastaisista pakotteista ja niistä seuraamuksista, mitä niistä on Suomelle ja Venäjälle ja näin olisi tarkoitus. Se on aika vaikea aihe, mutta hyvä nostaa kissa pöydälle ja katsotaan, mitä ohjelmasta syntyy. Hyvää kyllä varmaan. Ja tässä kaikki tällä kertaa. Muistakaa katsoa ohjelma Harri Lindell. Hoffa TV ja nettisivuillekin voi mennä.